Hyvää juhannusta kaikille täällä Viileri. Haluaisin nyt tehdä tämmöisen erikoisjutun ja lukea teille, tämä siis lukuhetki, Kristiinan lukuhetki. Luen teille yhden tarinan tästä Tuomas Kyrön Mielensä pahoittaja -kirjasta. Tämä on siis niin hyvä, että mun on pakko lukea teille yksi tämmöinen lyhyt tarina täältä. Tämän nimi on Vanilja Eskimo. Kyllä minä niin mieleni pahoitin, kun terveyskeskuksessa oli reppulääkäri. Ponin häntä kloppi, jotkut farmarit ja lenkkarit jalassa, teki muistiinpanot tietokoneelle eikä paperille, niin kuin Ilmari Kivinkinen. Ei kätellyt bakteerien vuoksi, mutta vaatteet oli jo kaupoissa valmiiksi liatut. Kyllä on ajat muuttuneet. Kyllä ennen pääsi ja joutui lapsena peltotöihin, mutta ei sentään lääkäriksi. Tietenkään se ei noussut seisomaan, kun minä menin sisään. Ja tietenkin se sinutteli. Eikä edes sinutellut, vaan säsätteli. Elikkä onko sulla mitä vaivaa, se kyseli. Pystytkö sanoa, missä kohdassa se kipu tuntuu? Kuinka voi osata niin vaikeaa ammattia kuin lääkärin työtä, jos ei osaa suomen kielioppia ja sijamuotoja? En puhunut koko käynnin aikana muuta kuin kysyin, milloin Kivinkinen palaa. Toivottavasti heti. En minä kaipaa teitittelyä siksi, että tässä olisi joku pula kunniasta tai arvostuksesta. Se häiritsee, koska ennen kuin ihmisestä voi sanoa sinä, se pitää tuntea. Me emme tunteneet ponihännän kanssa, eikä ollut tarvetta tutustua. Turha pyrkiä lähemmäs toisiamme kuin olimme. Se on sitä samaa kuin minia haluaa aina halata, kun nähdään. Minusta halaminen kuuluu makuukamarin puolelle, julkisella paikalla hävettää. Minua sinuttelevat ne, jotka tuntevat minut kunnolla, eli 6 lapsestani 3, emäntä ennen kuin häneltä lähti puhekyky, Yrjänä ennen kuin hän kuoli, ja Savenvallantakurssin vetäjä Kannu Lipasti, joka on kertakaikkisen hauska mies, jolle sallin eri vapauksia. Kulin taksiseteleillä edestakaisin, kun terveyskeskuksen parkkipaikalla saattaa joutua peltikolareihin ja niiden vakuutuslappujen täyttäminen on minun näylläni aikamoinen urakka. Kuljettajalla oli pari muuta keikkaa välissä, joten menin järven rantaan odottelemaan. Siellä oli jäätelökioski ja ajattelin, että pitäisikö hurjana tuhlata pari rahaa jäätelöön. Kyllä pitäisi. Kyllä tuollaisen kauhukokemuksen jälkeen saa ostaa Vanilja Eskimon, joka noudattaa järkevyyttä eikä mene yli koossa, makeudessa taikka sisälle tungetussa suklaassa. Menin jonoon ja kun tuli minun vuoroni, meinasi pudota rahat kourasta. Se ei ollut meidän kyliltä se myyjätyttö. Hän oli varmasti heti Kongosta taikka Miruts Jifterin kotimaasta, Etiopiasta, ja silti hän osasi kaivaa jäätelöä pöntöstä kevyellä ranneliikkeellä. Epäilen, syödäänkö Etiopiassa jäätelöä. Tuskin sitä heti ovat ostaneet niillä rahoilla, jotka nälänhätäkeräykseen 1983 laitoin. Minä puhuin tytölle sillä toisella kielellä, mitä muutaman sanan hallitsen, mutta tämä pahoitteli, ettei osaa ruotsia. Että on Puropajulta kotoisin, että aikoo seuraavana vuonna lukion viimeisenä panostaa kieliin. Minä en osannut sanoa mitään. Mitä teille saisi olla, hän kysyi. Kyllä olen ollut monesti hämmästynyt, kuten silloin kun vessan ilmastointihormiin oli pudonnut harakka. Mutta nyt hän kävi niin, että otin jäätelötötterön 3 pallolla. Yritin pidellä sitä kokonaisuutta kasassa ja sanoin Likalle, että kyllä kannattaakin opiskella kieliä ja tulla sitten tonne naapurin terveyskeskukslääkäriksi, koska siellä ei osata edes suomea. PS. Katsoin tietosanakirjasta. Etiopian naapurivaltiot ovat Sudan, Eritrea, Djibouti, Somalia, Kenia. Näin. Se oli tarina Vanilja-Eskimosta. Erittäin hyvää juhannusta kaikille. Toivottavasti olette olleet turvassa ja käyttäneet pelastusliivejä, kun menette soutamaan, ja myös ehkäisyä.